Aiot, jos ei muuta, niin ajopiirturista katsotaan. No aivan sitten niin nopeutta, ootko tuli? Ajo korttia rekisteriin ote. Otan kyllä. Oho! Jaha, mikä se tuo? Se on matkajuomista. Epäilemaa. On näköjään. Tää kuvaskin aivan erilainen tää kortti. Ei se ole. On se. Ette voi todistaa mitään. Niin just. Olipa yli. Ei se ole yli. Ai mulla on jo valoja tässä haavat. Joo, valot on. Olipa yli. Eikä. Puolapas tuon alako. Puolapas. Näyttäis puolitoista promillea. Ei se ole! On se. Se voi olla! Oppa hiljaa, nyt lähetään autoon! Ei! Mutina seis ja alat tulla! Ei, en minä halua! Joo, tämä oli taas näitä kekkoalueen tonttupetriä. Saatana!